Mennään asiaan. Joo, mä oon Sami Kala ja tulen Jyväskylästä. Ja tämän päivän aiheena taito. Tämä taito on ehkä se kaikista tärkein asia liikuntaharrastamisessa sen takia, että taitavuus on portti harrastamiseen. Jos meillä ei ole taitoja, niin sitten me ei harrasteta, se on niin yksinkertaista. Ihmiset ollaan semmoisia, että me hakeudutaan tilanteisiin, joissa me yleensä onnistutaan ja me vältetään tilanteita, joissa me yleensä epäonnistutaan. Ja nyt jos meillä ei ole edellytyksiä tehdä jotain toimintaa, niin sit me ei vaan tehdä sitä. Hyvä esimerkki on joku uimataito, että jos et osaa uida, niin kuinka todennäköisesti rupeat harrastamaan uimahyppyjä tai sukellusta tai vesipalloa tai purjehdusta tai surffaamista. Lasten keskittymiskyky on lyhyempi kuin meillä aikuisilla. Ja se on tutkimusten mukaan noin 2-5 minuuttia kertaa lapsen ikä. Ja mä oon yhdestä tutkimuksesta napannut tämmöisen taulukon, loppuu tuohon 12-vuotiaisiin. Mä oon itse miettinyt, että jossain kohti se varmaan lähtee taas laskuun, että miten mahtaa olla. Mutta tämä on hyvä muistaa lasten valmentajan, että ne ei jaksa yhteen asiaan määräänsä enempää keskittyä, vaan laadukas valmennus on semmoista, että siellä se toiminta vaihtuu sitten sitä mukaan, miten se mielenkiinto pysyy vireillä. Että semmoinen pienillä lapsilla niin noin 10-15 minuutin välein niin pitäisi vaihtaa sitä toimintaa, ettei siihen pitkästy. Sama asia muuten teillä siinä kun istutte, niin noin 17 minuutin istumisen jälkeen niin teidän aivojen välittäjäainepitoisuudet, eli ne kemikaalit, mitkä siirtää tietoa solusta toiseen, niin niiden määrä ratkaisevasti heikkenee, alenee. Ja jotakin, joka taas on sitten yhteydessä oppimiseen. Eli teidän kannattaisi jotakin puuhata noin vartin välein, kirjoittaa muistiin tai kuiskata kaverille tai nousta seisomaan tai tehdä jotain, niin silloin teidän oppiminen pysyy hyvällä tasolla. On osoitettu, että kun ihminen seisoo, niin hän oppii 10% tehokkaammin kuin istuen. Eli kaikista tyhmintä, mitä nyt voitte itsellenne tehdä, on istua ihan hiljaa siinä paikallaan, niin silloin ette varmaan opi yhtään mitään. Tämmöiseen mä törmään monesti, että onko lapset parempia oppimaan kuin aikuiset. Näin ei voi sanoa. Molemmat oppii ja molemmat oppii taitoja. Taidot on siinä mielessä kiitollinen genre, että niitä opitaan koko elinikä. Meillä on huikeita esimerkkejä 100-vuotiaista, jotka on oppinut uusia taitoja. Ja tämä oppiminenhan alkaa sieltä ihan syntymästä asti ja kestää koko elämän ajan. Ei voida siis sanoa, että lapset olisi parempia tai huonompia oppimaan taitoja kuin aikuiset, mutta ne on erilaisia oppijoita. Aikuisten vahvuus oppijoina on se, että aikuiset osaa oppia, on nämä oppimisen metataidot hyvät. Aikuinen pystyy abstraktin ajatteluun, se tietää mihin ollaan menossa. Se mikä on aikuisella rasitteena, niin ei jaksa tehdä sitä toimintaa, vaikka mä tuossa just äsken todistin, että lapset ei jaksa keskittyä yhteen asiaan, niin aikuisena aika nopeasti rupeaa niin kuin miettimään jotain muita juttuja kuin sitä, mitä opettelee. Esimerkiksi Björn Borg, tennispelaaja, muistelmissaan kirjoitti, että 8 tuntia löi palloa autotallin oveen, niin kuka meistä jaksaisi 8 tuntia lätkiä sitä samaa, niin ei varmaan kovin moni. Ja sitten aikuisilla on ongelmana se, että vanhat tavat, tottumukset voi olla rasitteena. Esimerkiksi jos rupeatte opiskelemaan saksan kieltä, niin ettekä ole ennen sitä tehnyt, niin se, että verbit laitetaan lauseen loppuun, niin se voi olla aika hankalaa, jos on tottunut laittaa ne verbit sinne keskelle lausetta.
Lapset on siinä mielessä hyviä oppijoita, että ne on ennakkoluulottomia. Lapset on halukkaita kokeilemaan uutta. Ne tulee pois sieltä mukavuusalueelta, turvalliselta alueelta. Ja lasten mielikuvitus on semmoinen, minkä takia ne pysyy siinä toiminnassa matkassa. Lapset on valmiimpia ottamaan riskejä kuin aikuiset. Silloin kun ihminen on 2-3 vuoden ikäinen, niin silloin hänellä on kaikista eniten hermosoluyhteyksiä aivosolujen välillä. Teillä kaikilla on enemmän näitä aivosolujen välisiä yhteyksiä korvien välissä kuin mitä linnunradassa on tähtiä. Tämä on ihan mieletön apparaatti, mitä ihmisellä on. Ja muutaman elinvuoden iässä lapsella on kaikista eniten näitä yhteyksiä. Sen jälkeen luonto lähtee karsimaan pois semmoisia yhteyksiä, mitä ei käytetä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että lapsen oppiminen on paljolti sitä, että opitaan mikä ei toimi. Lasten oppimisen kannalta on tärkeää tehdä virheitä ja ottaa niistä virheistä opiksi. Aikuisten oppiminen taas on enemmän sitä, että me haetaan sitä, mikä toimii. Et siinä on yksi ero aikuisten ja lasten välillä. Meidän tavoitteenahan on mahdollisimman tiheä hermosoluverkko. Tavoitteena, että näitä yhteyksiä olisi paljon ja näitähän syntyy, vaikka niitä luonto karsii pois silloin, tai itse asiassa koko ajan karsii pois, mutta erityisen paljon silloin alle kouluiässä, niin me pyritään kuitenkin monipuolisella harjoittelulla, mistä Martti puhuu, tai demo tänään vielä vähän lisää, niin aikaan saamaan näitä uusia hermosoluliitoksia, hermosoluyhteyksiä. Yksi tärkeä ulottuvuus lasten valmennuksessa on tämä skaalautuvuus. Eli lasten harjoittelu, ne välineet, olosuhteet, tilat, niiden pitäisi vastata sen lapsen edellytyksiä. Tässä on Australiasta napattu, Damien Farrow ja kumppanit teki siellä tutkimuksen, missä ne kevensi korispalloa, jonka seurauksena tuli enemmän heittoyrityksiä, enemmän korille ajoja, heittotarkkuudet parani, syöttöjä tuli enemmän, syötön vastaanottoja tuli enemmän. 1-vastaan-1 tilanteita tuli enemmän ja kun kori laskettiin alas, niin saatiin sitä koettua pätevyyttä, minäpystyvyyttä pönkitettyä. Manosen Harri joskus laski näitä, että mitä se tarkoittaa, kun tuommoinen juniori pelaa koripalloa tietyn korkuisella korilla ja tietyn kokoisella kentällä, että mitä se olisi aikuisten maailmassa. Ja ne oli jotain ihan huikeaa, että se kori oli 6 metrin korkeudessa ja montako kiloa se paino. Että vaikka meillä on erilaisia palloja eri kokoisille pelaajille, niin mä luulen, että siinä olisi vielä niin kuin napsun verran mietittävää, parannettavaa, että se oikeasti olisi semmoista, että edellytykset riittää siihen. Mikä meillä on tavoitteena, että minkälainen peli tämä koripallo on, niin koripallo on korkean intensiteetin peli. Et silloin kun siellä mennään, niin siellä kanssa mennään ja se on tämmöistä jaksottaista, että välillä se peli vihelletään poikki ja sitten taas jatketaan ja siellä tulee paljon erilaisia suorituksia, paljon erilaisia nopeuden ja suunnan muutoksia. Muutamia tunnuslukuja, niin eliittipelaajilla tietysti riippuu paljonko saa minuutteja, mutta noin 1000 suoritusta per peli. Noin joka toinen sekunti rytmin tai suunnanmuutos, 100 pyrähdystä, 1/3 peliajasta on sivuttaisliikettä, huippupelaaja liikkuu noin 5 kilometriä matsissa. Junioritasoissa vastaavanlaista analyysiä, niin minuutissa tulee 7 kiihytystä kautta jarrutusta ja siinä ajassa kuljetaan se 120 metriä. Eli tämä kaikki kertoo siitä, että koris on hyvin nopeatempoinen peli
jolloin se valmentaminen ja myös lasten valmentaminen, sen kannattaisi olla semmoista, että se valmistaa siihen, mitä tuleman pitää. Eli meidän pitäisi opettaa ne lapset havainnoimaan nopeasti, opettaa ne ennakoimaan, opettaa ne tekemään päätöksiä, että ne on valmiita näihin vaatimuksiin, mitä se peli sitten siellä huipputasolla on. Tässä taulukossa on joitakin tunnuspiirteitä. Tämä oli kohtalaisen tuore selvitys, olisiko tämä ollut toissa vuodelta. Että näistä näkee, että siellä on hyvin paljon tämmöisiä sähäkkiä suorituksia, paljon hyppyjä, paljon spurtteja, sprinttejä, suunnanmuutoksia. Sitten koris on pitkälti tiedostamatonta. Tämähän on yksi pullonkaula meillä urheilussa. Me valmentajat rakastetaan tietoisuutta, me tykätään selittää asioita ja tykätään miettiä niitä. Sitten kuitenkin tämä toiminta on semmoista, että ei me vaan keretä. Nyt nostakaapas käsi ylös ja laskekaa se alas. Näin. Niin noin 500 millisekuntia eli puoli sekuntia ennen kun te nostitte käden, niin teidän aivot aktivoitu. Ja noin 200 millisekuntia ennen käden nostoa te tajusitte, tiedostitte, että nyt se käsi nousee. Suurin osa meidän tekemisestä on tiedostamatonta. Noin 95% kaikista päätöksistä, kaikista toiminnoista, mitä teette valveillaoloaikana, on tiedostamatonta. Ja tämmöisessä pelissä kuin koripallo, niin tämä korostuu. Jos siellä rupeaa miettimään, niin se hetki on jo mennyt. Aina ollaan myöhässä. Tässä on jotakin analogioita, kuinka nopea on tämä tiedostamaton. Että jos meidän tietoinen mieli käsittelee informaatiota 10 bittiä sekunnissa, joidenkin lähteiden mukaan se voi olla pikkusen enemmän, mutta kuitenkin alle 100 bittiä sekunnissa. Eli me luetaan 2 merkkiä sekunnissa, niin meidän tiedostamaton mieli, meidän sensorinen aistijärjestelmä, niin toimii sillä nopeudella, että me ladattaisiin 100 HD-tason elokuvaa joka sekunti. Et siinä on ei miljoonakertainen, vaan moni 10 miljoonakertainen ero, miten nopeasti me tiedostamattomasti pystytään käsittelemään tietoa verrattuna siihen, että me mietittäisiin. Nyt kun mä otan tästä kaukosäätimen, näytän teille, että tässä on kaukosäädin, niin ennen kuin te oivallatte, että siinä on kaukosäädin, niin se hetki on jo mennyt. Teidän tietoinen mieli on jatkuvasti noin 0,3 sekuntia todellisuutta perässä. Ja se on koriksessa pitkä aika. Siinä kerkee rannan penakin jo kiertämään, jos miettii sen ajan. Eli lasten valmennus kannattaisi olla semmoista, että siellä tehdään paljon asioita. Ei niinkään mietitä niitä. Toki koris on myös taktinen peli ja strateginen peli. Mä en nyt mene siihen maailmaan ollenkaan. Mutta kun puhutaan näistä liikuntataidoista, niin paljon tiedostamatta. Siperia opettaa. Se toiminta itsessään opettaa. Eli meillä on aina mukana suorituksessa meillä on se havainto, sitten meillä on ennakointi ja sitten meillä on päätöksenteko ja sitten meillä on se toiminta. Nämä menee limittäin. Aina ei mene tälleen järjestyksessä, vaan ne voi mennä samanaikaisesti, mutta ehkä hyvä itselle hahmottaa sitä sille, että se menee näin. Ja nämä löytyy jokaisesta tilanteesta ja kaikkia näitä voi harjoitella. Meillähän on semmoinen helmasynti, että me harjoitellaan vaan ketjun viimeistä lenkkiä, me harjoitellaan vaan sitä suoritusta. Ja enemmän tai vähemmän pyllistetään sitten havainnolle
ennakoinnille ja päätöksenteolle. Mitä se on sitten käytännön toiminnassa, niin se pelaaja näkee pallon ja vastustajan, se on sitä aistimista. Se huomaa, että jaha, nyt siellä on puolustaja vähän sivussa, että tostahan voisi ajaa korille, se on havainnointia. Sitten se miettii, että jos mä syötän tohon, niin ehkä vastustaja pystyykin katkaiseen syötön, se on ennakointia. Sitten se näkee, että jaha, nyt siellä avautui taas aukko, on havainnointia, se syöttää takaisin takapelaajalle, teki päätöksen ja se toteutetaan sitten toimimalla. Eli tämmöisiä ketjuja siellä jatkuvasti pelissä on missä havainnoidaan, ennakoidaan ja tehdään päätöksiä. Suurin osa näistä päätöksistä me tehdään näköaistiin perustuen. On oma merkitys totta kai kuuloaistilla, tuntoaistilla, mutta valtaosa päätöksistä tapahtuu näköaistiin perustuen. Ja jos teillä on yli 8-vuotiaita lapsia ryhmässä, niin mä kyllä suosittelen, että käykää testauttamassa niiden näkö. Meillä on Jyväskylässä viime viikolla saatiin pystyyn semmoinen omatoiminen näönmittauspiste. En tiedä, onko Kimmo ehtinyt jo käymään siellä. Mutta meidän silmät muodostaa kuvan ja se kuva tarkentuu silmän pohjaan. Ja jos se kuva tarkentuu oikein, se menee ihan keskelle silmän pohjaa, missä meillä on paljon soluja, reseptorisoluja. Siellä on suuri resoluutio sille kuvalle. Mutta jos se asiat ei ole ihan kunnossa, niin se voi olla, että se kuva tarkentuu vähän sivuun. Se ei mene ihan siihen optimialueelle, jolloin siitä tulee tämmöinen sanahirviö kuin fiksaatiodisparaatio, katseen kohdentumisvirhe, joka voi johtaa siihen, että jollakin ennalta arvaamattomalla hetkellä jomman kumman silmän näkökentän keskiosa pimenee tai leikkaantuu pois ja ihminen itse ei aisti sitä mitenkään. Ja nyt jos se sattuu just kriittiseen hetkeen suoritusta, just kun olet heittämässä tai torjumassa tai mitä vaan tekemässä, niin siitä tulee tämmöisiä kömmähdyksiä, yllättäviä haksahduksia. Ja tämmöinen fiksaatiodisparaatio on yllättävän yleinen. Se on noin joka toisella ihmisellä. Teistäkin noin 40 se ongelma on. Ja tästä tekee hankalan sen, että ihminen ei itse aisti. Sitä itse ei tajua, että nyt mun toinen silmä ei nähnytkään. Meillä pisimmät, mitä on Suomessa mitattu, niin meidän haulikkoammunnan Suomen mestarilla oli 5 sekuntia toinen silmä niin kuin kamera kuvasi, mutta signaali ei lähtenyt mihinkään eteenpäin. Ja nyt ymmärretään kyllä, että jos se haulikkoammunnassakin, niin just kun olet tähtäämässä, niin vaihtuukin se tähtävä silmä, niin ei tee hyvää osumatarkkuudelle. Niin meillä on Jyväskylässä semmoinen juttu, että siellä on näyttötaulu Hipposhallissa ja sitten on semmoinen linssi, mitä pidetään tuossa silmien edessä ja on rasti siellä näyttötaululla ja tämä linssi suodattaa sillä tavalla katseen, että toinen silmä tuijottaa pystyviivaa, toinen silmä tuijottaa vaakaviivaa. Ja nyt jos se rasti ei olekaan symmetrinen, niin silloin on kyse tästä katseen kohdentumisvirheestä. Ja silloin kannattaa marssia jatkoselvityksiin, koska tämä ei ole mikään kuolemantuomio, että tämä pystytään harjoittelulla ja muun muassa prismahiotuilla silmälaseilla linsseillä pystytään korjaamaan. Nämä on joskus aika mielenkiintoisiakin, yllättäviäkin nämä
ongelmat, mitä löytyy. Kuulin yhdestä Valioliigan jalkapalloilijasta, joka oli niin hyvä, että pääsi avauskokoonpanoon pelaamaan, mutta oli treeneissä niin huono, että ne valmentajat ihmettelivät, että miten voi olla noin huono, että antoi ihan surkeita syöttöjä. Sitten kun se tutkittiin, niin häneltä löytyi tämmöinen harvinaisempi sinikelta värisokeus. Ja kun joukkue käytti treeneissä peliliivejä, jotka oli sinisiä ja keltaisia, niin tämä, joka ei ollut terävin kynä penaalissa, niin ei vaan nähnyt, että kumpi oli kumpi. Ja se oli aika nopeasti sitten korjattu se ongelma. Mutta mun viesti on se, että nämä kannattaisi mitata. Ei tätäkään tarvitse tehdä kuin kerran elämässään ja sitten se asia on selvitetty. Mutta että turhaan lyötte päätä seinään sillä, että jos sieltä löytyy joku tämmöinen näköön liittyvä ongelma, niin, ja sitten yritätte vaan jauhaa, että no eikö se opi millään. Meillä on 2 näköaistia samassa paketissa, eli meidän silmä toimii molemmissa. Aistinelimenä on tämä tarkkanäkö, joka on se, minkä varassa me tunnistetaan esineitä, luetaan tekstiä. Ja se tarkkanäkö on yllättävän kapea. Se on vain 2,7 astetta näkökentästä. Eli te näette tarkasti sen leveyden, jos paatte käden suoraksi, nostatte peukalon ylös, niin te näette sen peukalon leveyden, näette tarkasti. Ja kaikki muu on valistunutta arvausta. Nytkin kun te katsotte tänne eteenpäin, niin te luulette näkevänne tarkasti, oikeasti ette näe kuin ihan pienen pätkän. Sitten meillä on tämä ääreisnäkö tai perifeerinen näkö, dorsaalinäkö toiselta nimeltään, joka on vaakatasossa noin 180 astetta, kun lasketaan molemmat silmät yhteen, ja sitten pystytasossa vähän pienempi, mutta aika lähelle sitä samaa. Sitä saa mitä tilaa, eli minkälaista elämää on eletty, minkälaisia treenejä lapset on käynyt läpi, niin se vaikuttaa siihen, minkälaiseksi niiden näkökenttä muodostuu. Tuohon tarkkaan näköön me ei päästä silleen kiinni, että vaikka päällään seisoo, niin se ei siitä muutu, mutta tämä ääreisnäkö on semmoinen, että se kertoo siitä käyttäjästään. Jos me tehdään isossa joukossa mittaus ja verrataan vaikka jalkapalloilijoita lentopalloilijoihin, niin jalkapalloilijat, niiden ääreisnäkö alaspäin on parempi, kun taas lentopalloilijoilla se on ylöspäin parempi. Tai jos meillä on hyvin roolitettuja pelaajia, niin kuin vanhaan aikaan esimerkiksi jääkiekossa ei juurikaan sitä omalta alueelta poistuttu, että jos olet pelannut aina oikeata laitaa, niin silloin on kehittynyt ääreisnäön vasen puoli, ja taas sitten jos on pelannut vasenta laitaa, niin oikea puoli. Eli tämä näkökentän muoto kertoo siitä, mitä on, minkälaisille ärsykkeille on altistunut. Ja tehän voitte testata siinä ääreisnäön nyt silleen, että älkää lyökö vieruskaveria nenään, mutta laittakaa kädet eteen, pitäkää katse paikallaan. Ääreisnäkö havaitsee liikkeen, niin liikuttakaa vähän sormia. Ja kuinka kauas sivulle voitte viedä? Viedä niin, että näette molemmat kädet ilman, että käännätte päätä, niin siinä on teidän näkökenttä. Ja sama pystysuunnassa, toinen käsi ylös, toinen alas. Kuinka laaja on se näkökenttä? Nythän meidän tavoitteena on se, että teidän harjoitukset lapsille olisi niin monipuolisia, että se kehittäisi tätä näkökenttää monipuolisesti. Että me nähtäisiin oikealle, nähtäisiin vasemmalle, nähtäisiin ylös, nähtäisiin alas. Kun urheilijoita on verrattu taviksiin, niin urheilijoilla näkökenttä tai perifeerinen tietoisuus on suurempi. Eli se
Tämä on asia, jota pystytään harjoittelulla parantamaan. Tämä tarkkanäkö on hidas. Siinä hermoimpulssi kulkee ihan fyysisesti pitemmän matkan ennen kuin se menee sinne aivojen etupuolelle, kun ääreisnäkö on nopeampi. Ja molempia me tarvitaan, molemmat on tärkeitä sekä koriksessa että liikenteessä että elämässä muutenkin, mutta erityisen merkityksellinen on tämä ääreisnäkö. Ja mitä kauemmaksi sivulle mennään, niin sitä huonompi on resoluutio. Ja jossain vaiheessa tuolla sivulla niin värit katoaa, että me nähdään vaan, että siellä joku liikkuu, mutta ei nähdä sitten sen tarkemmin. Tässä on yksi vähän vanhahko videopätkä, mutta mielestäni ihan erinomainen, missä Michael Jordan kertoo näistä kahdesta näköjutusta, mitä se koriksessa pitäisi olla. About seeing the man and the basketball. It's a lot of ways that coaches teach that are not really correct in the sense that you have to turn your head back and forth. We call that your head's on a swivel. It's just constantly moving back and forth. Well, the easiest way to attack that is to keep your head straight at your target, or straight at a straight line, using your peripheral vision to see the ball and your man. You can see these 2 points, and you can point to them. You don't have to do this, because every time you do this, you lose your man or the ball for a split second. So if you're keeping your head straight and using your vision this way, you can see the ball, you can see your man. When the ball starts to move, you start to move, you change your focus point that much more, so you still maintain that peripheral vision that you can see both the ball and your man. Now, if you're gonna sit there the whole time and do this and this, this and this, where every time you hear, you lose the ball, every time you hear, you lose your man. Even though you think you're fast enough to see both, some players in our league, professional league, it only takes that little split second for you to lose your man or the ball before you're at a disadvantage. So, if you're learning early on in your years and you want to learn now and work hard at it, focus on a point between the ball että ei and kannata your man, siirtää keep your tätä head tarkkaa steady, and you can see both. näköä, I promise you. koska se on hidasta. Että jos sä katot sitä puolustettavaa pelaajaa, niin sä hukkaat sen pallon, jos sä katot palloa, sä hukkaat sen pelaajan. Mutta kun sä katsot siihen väliin, niin sä näet ne molemmat samalla kertaa. Eli hyödynnät tätä ääreisnäköä. Ja nyt taas kerran se laadukas lasten valmennus on semmoinen, että siellä tulee semmoisia tehtäviä, semmoisia harjoitteita, semmoisia leikkejä, jossa tavalla tai toisella houkutellaan se lapsi katsomaan johonkin tiettyyn kohtaan ja sitten operoimaan sen ääreisnäön turvin. Tämä on muutenkin semmoinen, mikä haastaa tietysti teitä valmentajina, että miten te pystytte luomaan semmoisia harjoitteita, jotka kehittää tätä havainnointia. Olin tuossa viime vuonna Eerikkilässä salibändivalmentajakoulutuksessa ja siellä oli U17 maajoukkue. Siellä oli yksi poika, joka oli niin hyvä, että oli kutsuttu maajoukkueen valmennukseen, oli päässyt Eerikkilään leirille, mutta ei osannut yhtään antaa syöttöjä. Ja sitten kun katsottiin niitä treenejä, niin se kaveri oli semmoinen, että sillä oli koko ajan oli pää alhaalla. Eli se oli fyysisesti hänen mahdotonta edes nähdä sitä peliä, koska se leuka oli rinnassa. Ja no mitäs me tämmöisessä tilanteessa tehdään, niin yksi mahdollisuus on se, että meillä ei olekaan peliliivejä, vaan meillä on otsapanta, jolloin me haetaan se tieto siitä, että kuka on omalla puolella, kuka on vieras, niin sieltä otsasta, jolloin automaattisesti leuka nousee ylöspäin ja
pää on pystyssä. Niin tämän tyyppisillä ratkaisuilla, jos te kun, ja mä tiedän, että Martilta tulee varmasti apuja tähän, niin te pystytte vaikuttamaan siihen, että nämä havainnointitaidot kehittyy. Nämä on taitoja siinä, missä mitkä tahansa muutkin taidot. Teillä on kummassakin silmässä 6 lihasta, mitkä liikuttaa silmiä jatkuvasti. Normitilanteessa niin kuin nyt, niin te liikutatte teidän silmiä 3-4 kertaa sekunnissa. Ja se tapahtuu suurelta osin tiedostamatta. Nämä 6 lihasta vastaa siitä silmän liikkumisesta, plus sitten meillä on sädelihas, mikä supistaa silmämunaa ja laajentaa sitä, jolloin me katsetta voidaan tarkentaa eri etäisyyksille. Nyt on valtavan tärkeää se, että nämä on hyvässä kunnossa nämä lihakset. Meillähän tulee huolestuttavaa tietoa meidän nuorison silmälihasten kunnosta, että meillä on siinä semmoinen kansanterveydellinen ongelma, että kun arki ei haasta, ei enää käytetä silmiä sillä tavalla kuin ennen käytettiin, vaan tuijotetaan sitä kännykkää tai ruutua ja silmälihakset ei saa treeniä, niin se näkyy sitten myös täällä liikuntaurheilupuolella. Tämä ei ole mitään älyttömän vaikeaa, ei ole mitään rakettitiedettä. Formula-maailmanmestari Max Verstappen uransa alkuaikoina jarrutti liian aikaisin ennen mutkaa. 30 metriä liian aikaisin rupesi jarruttamaan ja sitä sitten staffi mietti, että mistä tämä johtuu. Niin kävi ilmi, että hänellä oli nämä silmän sisäänkiertäjälihakset, jotka aktivoituu silloin, kun katsotaan jotakin. Esimerkiksi kun mä katson mun peukaloa, joka on tässä lähellä, niin silmät kiertyy sisään, niin nämä oli heikot. Ja niitä ruvettiin sitten jumppaamaan ja loppua formuloiden historiaa. Rupesi jarrutukset osuu kohilleen. No miten me voidaan jumpata näitä silmälihaksia? Esimerkiksi semmoinen silmien etunojapunnerrukseksi sanotaan, että tarkennat katseen peukaloon, tuot sen tohon, tarkennat eri etäisyyksille. Pidät koko ajan katseen tarkkana, niin tämä vahvistaa teidän silmälihaksia. Asiantuntijat sanoo, että joku 3 minuuttia päivässä riittää ihan hyvin tähän näin, että ei tähän tarvitse ihan älyttömästi edes aikaa laittaa. Mutta tosiaan meidän silmät liikkuu, jos ne liikkuu nopeasti kohteesta toiseen, me puhutaan sakkaadeista, ja ihmisen silmät pystyy liikkumaan tosi nopeasti, jopa 500 astetta sekunnissa. Ja nyt se ongelma tulee siinä, että aina kun silmät liikkuu, niin me ollaan sokeita. Me ei pystytä keräämään informaatiota sinä aikana, kun se silmä liikkuu. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että joka päivä te olette noin 90 minuuttia sokeita. Ja nyt urheilussa, koriksessa on ihan älyttömän tärkeää, että milloin ne silmät liikkuu ja milloin ne ei liiku. Että meidän pitää opettaa se välillä siirtämään sitä katsetta, välillä pitämään se katse paikallaan. Fiksaatio on taas se, että milloin katse kiinnitetään johonkin kohteeseen. Mulla oli yksi erinomainen tilaisuus kerran kuunnella esitystä, jossa oli ollut koehenkilönä NBA:n parhaat korispelaajat. Ja siinä tutkimuskysymyksenä tai ongelmana oli se, että milloinka huippupelaaja lukitsee kohteen, milloin se kiinnittää katseen. Onko se silloin, kun se ottaa sen syötön vastaan, vai silloin, kun vie pallon ylös, vai silloin, kun se on tossa, vai vapautushetkellä. Ja tämän tutkimuksen mukaan, Stephen Curry oli muuten yksi koehenkilöistä, niin se katse eksperteillä lukittu hyvin aikaisin. Eli jo silloin, kun ne sai sen syötön vastaan, niin silloin niiden katse kiinnittyi siihen yleensä korirenkaan etureunaan ja se pysyy siinä sen koko suorituksen ajan.
Tämä, että meillä katse on kiinni jossakin kohteessa, on siinä mielessä hyvä asia, että se vaimentaa vasemman aivopuoliskon, joka on se, mikä vastaa analysoinnista. Ja silloin, kun meillä on se vasen aivopuolisko hiljaisena, niin silloin me ei niinkään mietitä sitä, että miten se temppu tehdään, vaan me vaan tehdään se. Ja se on osoittautunut hyväksi. No miten me sitten lapsille saadaan se katse sinne, niin jossakin mä näin, että oli ripustettu rusetti tuohon korirenkaan etureunaan ja niille oli annettu lapsille tehtäväksi, että katso sitä rusettia, kun heität. No, tämä vergenssi oli sitä, mitä mä äsken sanoinkin, että silmät kiertyy sisäänpäin, kun kohde tulee lähelle. Sitten jos se kohde liikkuu riittävän hitaasti, niin me pystytään seuraamaan sitä katseella. Mutta se on yllättävän hidas se, mitä me tarkasti nähdään. Et jos te viette käden sivulle ja seuraatte sitä katseella, viette toiselle puolelle, niin jos te teette tämän sille, että tämä suoritus kestää 2 sekuntia, niin se on noin 30 astetta sekunnissa. Eli se on yllättävän hidas, mitä me oikeasti nähdään. Tuommoista sutasua, niin ei mitään mahdollista nähdä tarkasti. Sitten meillä on tämmöinen taas kerran sanahirviö kuin vestibulo-okulaarirefleksi, joka on tämmöinen sisäinen kuvan vakaaja. Jos meillä ei olisi tämmöistä refleksiä, niin me ei esimerkiksi pystyttäisi tekstiä lukemaan, koska koko ajan meillä on pientä tärinää, koko ajan meidän silmät liikkuu. Mutta tämä refleksi on semmoinen, että jos pää kääntyy vasemmalle, niin silmät kääntyy oikealle. Eli tämä vakaa sitä katsetta. Meillähän on koko ajan semmoista mikroliikettä myös silmissä, koska jos meidän silmälihakset puudutettaisiin niin, että silmiä ei pystyisi yhtään liikuttaa, niin hetken päästä näkö menisi. Ne kuva palaisi puhki, sieltä loppuisi ne energiat soluista. Ja tämäkin on asia, mikä kehittyy. Suunnistajat harjoittelee sille, että ne lukee dekkareita samalla, kun ne juoksee lenkkiä. Ne oppii siihen, että vaikka se teksti tärisee, niin katse pysyy vakaana. You know what's crazy about having these things in my eyes, right? It lets you see how the eyes actually work. Like, your eyes don't move very smoothly. Like, when I move my head, you can kind of see how my eyes try to track what I'm looking at, right? But sometimes you can move your eyes smoothly if it's following something. So if I hold my finger out and I move my finger, you can see my eyes moving smoothly. But if I try to just move my eyes like that, you can't do it smoothly. Isn't that crazy? Kannattaa muistaa, kun näitä näköasioita miettii lasten kanssa, on se, että lapsen silmä kasvaa lopulliseen mittansa vasta noin 12-vuotiaana. Ja jos teillä on alle 12-vuotias lapsi ja se on huono havainnoimaan, ei oikein saa palloja kiinni tai ei pysy mukana, niin se välttämättä ei kerro mitään sen lahjattomuudesta tai se voi kertoa vaan, että se ei ole vielä valmis. Että tässä pitää olla kärsivällinen, että se on yllättävän myöhään, mitä ennen kuin lapsen silmä on siinä lopullisessa koossaan. Tämä on ehkä yksi mun tärkeimpiä viestejä teille tänään. Silloin kun ihminen tuijottaa samaan pisteeseen riittävän kauan, niin nämä edellä mainitut silmälihakset voi mennä jumiin, niin sanottu akkomodaatiospasmi. Ja silmälihakset on lihaksia siinä, missä mitkä tahansa lihakset. Ja jos nyt teette jonkun suorituksen, vaikka olette vähän aikaa kyykyssä, niin kohta rupeaa tuntumaan reisissä, niin tämä sama tapahtuu silmissä. Jos on aikuinen kyseessä, jos te tuijotatte kännykkää riittävän pitkään,
niin teidän silmät menee jumiin, niin se jumi kestää suuruusluokkaa 1,5–2 tuntia. Lapsilla, nuorilla, yhden tuttavan lapselle justiin tuli tämä akkomodaatiospasmi, nyt on 2 viikkoa ollut silmät jumissa. Ja ne on onneksi ääritapauksia, mutta tunnetaan myös, että on tarvittu leikkaushoitoa. Eli katot kännykkää, silmät menee jumiin ja sitten silmiä pitää operoida. Ja tässä on yksi esimerkki tutkimuksessa, tehtiin Saksassa. Saksan jalkapalloliitto, ne pelaajat, ne oli 15-vuotiaita futareita tuossa tutkimuksessa, niin ne tuijotti kännykkää eri mittaisia ajanjaksoja. Ja tulokset osoitti, että 0,5 tunnin kännykän tuijottaminen johti siihen, että Saksan jalkapalloliiton virallisella syöttötestillä mitattuna syötöt oli hitaita, ne oli epätarkkoja ja ne oli hölmöjä valintoja. Nyt jos teidän lapset ja nuoret tuijottaa sitä kännykkää ennen kuin ne tulee treeneihin tai ennen kuin mennään peleihin, niin voi olla, että teillä on ihan maailmanluokan treenit, mutta se peli on jo pelattu ennen sitä, jos ei vaan silmät toimi. Meidän nuorten sarjan haulikkoammunnan Suomen mestari matkusti kisoihin. 3 tuntia kesti bussimatka. Se tuijotti kännykkää koko sen matkan, niin ei pystynyt ampumaan. Ei silmä toiminut, ei pystynyt tähtäämään. No, sanokaa mulle se viisaus, millä nämä kännykät saadaan pois. Niin. Mutta hyvä ehkä tiedostaa, että tämmöinenkin riski on olemassa ja yllättävän tavallista. Se, että jos lukee jotain tekstiä, niin no problem, koska silmät liikkuu riviltä toiselle, mutta sitten eikä tässäkään se kännykkä ole se paha juttu, vaan se, että silmät ei liiku. Koris on semmoinen peli, niin kuin on todistettu, että siellä tapahtuu paljon. Ja toisin kuin jotkut valmentajat luulee, niin ihminen ei pysty seuraamaan määräänsä enempää liikkuvia kohteita samanaikaisesti. Se on 3–4 liikkuvaa kohdetta. Tätä pystytään harjoittelulla jonkun verran parantamaan. Muistan, kun Penapahus pelasi silloin huimassa meidän arkkivihollinen, niin mulla oli semmoinen olo, että toi näki kyllä enemmän kuin 3 pelaajaa siellä kentällä. Tässä oli yksi tutkimus, jossa tutkittiin eliittitason korisjoukkuetta. Ja nämä pelaajat pelasivat matsin ja sitten matsi videoitiin ja sitten se purettiin jokainen pelitapahtuma erikseen. Otettiin aina ne 5 pelaajaa, jotka oli ollut kentällä ja kysyttiin, että mitä siellä tapahtui. Niin ainoastaan 12% pelitilanteista oli sellaisia, että kaikki 5 pelaajaa oli samaa mieltä siitä, että mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja varmasti kiinnittyy siihen, että se on faktisesti mahdotonta nähdä ne 4 omaa ja 5 vierasta, mitä siellä kentällä on. Tässä on pallukoita ja nyt teidän tehtävänä on seurata noita 3 oranssia palloa. Kohta mä pistän videon pyöriin, niin lähtee liikkeelle ja jotta teidän elämä ei olisi liian helppoa, niin ne muuttuu jossain vaiheessa sinisiksi ja teidän pitää silti pysyä perässä, että missä ne pallokat menee. Ja siinä on oikea vastaus on siinä. Tässä on erilaisia strategioita. Jotkut seuraa sille, että ne katsoo yhtä palloa ja sitten seuraavaa, ja jotkut taas katsoo koko ajan sitä isoa kuvaa. Ei ole oikeita eikä vääriä, mutta tämä on asia, jota kans
voi harjoitella. Ja mä itse askartelin tämän videon, mutta idean sain yhdestä lentopallotutkimuksessa, missä lentopalloilijat oli treenannut just tämmöisten pallojen seuraamista ja katsottiin, miten hyvin ne oppii lukemaan torjuntaa ja miten hyvin ne oppi menee siihen torjuntaan, niin ne sai hyviä tuloksia tämän tyyppisellä harjoittelulla. Yleensä nämä tietokonejutut ei siirry oikeaan elämään moneltakaan osin, mutta tämä usean kohteen yhtäaikainen seuraaminen näyttäisi olevan semmoinen, että siinä on siirtovaikutusta. No, tässä oli yksi tutkimus juniorijoukkueelle, jossa tutkittiin, että miten ne yhteisesti ymmärtää sitä peliä. Ja 47 elementtiä siinä pelissä, niin niitä oli 9 pelaajaa. Niin siellä suurin osa oli sille, että 2 tai 3 pelaajaa ymmärsi sen tilanteen samalla tavalla. Ja sitten siellä oli ihan muutamia yksittäisiä sille, että kaikki oli samalla kartalla. Eli jos sitä visualisoi, niin jos nämä ympyrät on niitä pelaajia, tai kirjaimet on pelaajia, niin että nuo ympyrät menis päällekkäin, että me ymmärrettäisiin ne tilanteet samalla tavalla, niin siihen meidän pitäisi pyrkiä. Ja kuitenkin sanotaan, että jokainen kokee ne pelitilanteet eri tavalla johtuen siitä omasta kokemustaustasta, omasta taidosta, omasta roolista, omista tiedoista. Ja se tietoisuus ei olekaan sitä jaettua sille, että meillä olisi se yhteinen tieto, mikä saataisiin kaikille, vaan se on enemmän yhteen sopivaa. Tämä on varmaan yksi niitä toisaalta hienompia juttuja koriksessa, toisaalta yksi haasteellisimpia juttuja, että miten niin kuin saadaan puhumaan samaa kieltä, saadaan ymmärrettyä samaa kieltä. No, tässä oli siitä katseen kiinnittymisestä, puhutaan tämmöistä quiet eye-ilmiöstä, eli hyvillä liikkujilla niin se katse rauhoittuu just suorituksen kriittisellä hetkellä ja jää siihen paikalleen. Tehtiin yksi tutkimus Jyväskylässä keihäänheittäjillä. Oli 80 metrin heittäjiä, niitä ei koehenkilöitä löytynyt. Ei ollut tungosta siihen ryhmään, niin piti ulkomaisiakin rekrytoida. Ja verrattiin niitä semmoisiin 55 metrin, 60 metrin heittäjiin. Silmänliikekamerat päässä, niin näillä hyvillä heittäjillä katse oli naulattuna näkökentän yläreunaan ja se pysyi siinä, kun taas heikommilla heittäjillä se katse oli kuin flipperipallo, se sinkoili kohteesta toiseen. Ja tämä on semmoinen juttu lasten valmennuksessa, mille mä pistäisin aika paljon painoarvoa, että opettaisiin niitä lapsia pitämään sen katseen paikallaan. Yhdessä tutkimuksessa lapset heitti palloa seinään ja otti kiinni, ne oli 10-vuotiaita. Toiselle ryhmälle annettiin teknisiä ohjeita, että vastakkainen jalka eteen ja kyynärpää ylös ja tämmöisiä heiton teknisiä ohjeita. Toiselle ryhmälle vaan annettiin ohjeita, että katoppa tonne, kiinnitä katse tohon, niin se ryhmä, joka opetteli katsekäyttäytymistä, oppi paremmin sen heiton ja kiinnioton kuin se ryhmä, joka sai palautetta siitä tekniikasta. Voin kysyä? Joo, ole hyvä. Nämä hyvät keihäänheittäjät ja hyvät koriksen heittäjät, joiden katsetta on tutkittu, niin onko heiltä kysytty, että tietääkö he itse, että kuinka he käyttävät katsettaan? Että onko vaikka Stephen Curry, tietääkö hän kiinnittävänsä sen katseen aikaisin vai että se vaan tekee ja sitten sen tutkimuksen jälkeen hän itse saa tietää. Et tiedoksiko Stephen sulle, että sä teet tälleen? Mä kysyin Lauri Markkaselta kerran, puhuttiin näistä. Ollaan siis Laurin kanssa tuttuja, se kesät asui siinä 200 metriä meiltä. Meillä on yhteistä Jyväskylän matkaa takana, niin Laurillahan heittoprosentti otti niin kuin
hyppäyksen ylöspäin, kun hän rupesi kiinnittämään katsetta. Ja hän itse sanoi, että aikaisemmin kun hän heitti 3, niin lähti katsomaan, että mihin se pallo menee, ja hän niin kuin nojasi taaksepäin ja heitot jäi usein vajaaksi. Ja sitten mä en tiedä sitä, että keksisi se itse vai sanoiko valmennus, mutta nyt hän käytti niin kuin tämmöistä sotilastermiä, lukitsi kohteen, niin hän lukitsi kohteen, niin antoi vaan pallon lentää ja prosentit parani. Mutta mä luulen, että Stephen Curry kyllä tietää sen, mutta melkein voisi olla parempi, että se vaan tulisi tälleen niin kuin mutkan kautta, että sä katot sitä jotain hemmetin rosettia ja vaan heität sinne. Niin uskon, että se lopputulos olisi vahvempi. Ei kannata lapsille silleen argumentoida kovin tieteellisesti. Ei mun mielestä. Että nyt katso sitä hemmetin vaan joku niin kuin sopivasti freimattu tehtävänanto, joka johtaa siihen. Juuri näin. Ja tämähän on yksi semmoinen valmennuksen sudenkuoppa, että me tykätään analysoida ja me tykätään sitä, että me pistetään se pelaaja, lapsi, nuori, aikuinen, kuka sitten lieneekään aina, niin selittämään sitä, että kerro mulle, miten sä teet sen. Ja sehän on myrkkyä. Sitten kun ihminen rupeaa teknisesti analysoimaan sitä omaa suoritustaan, niin silloin mennään kyllä pahasti metsään. Hollannissa Gert Savelsberg teki ammattijalkapallon maalivahdeilla tutkimuksen, jossa laitettiin tämmöiset silmänliikekamerat, jotka siis kertoo, mihin se katse kohdentuu päähän. Ja niillä veskareilla oli 2 tehtävää. Eka tehtävä oli kertoa, mihinkä rangaistuspotku suuntautuu. Vasemmalle, oikealle, ylös, alas, mihin se pallo potkastaa. Tehtävä 2 oli torjua se pallo. Niin katsekäyttäytyminen oli täysin erilaista tehtävän 1 ja tehtävän 2 välillä, ja aivoalueiden aktivoituminen oli täysin erilaista. Eli kun opettelit selittämään temppua, niin opit selittämään temppua, ja se oli pois siitä itse tempusta. Ja meillä on ihan liikaa niitä hyviä selittäjiä, hyviä analysoijia ja liian vähän niitä hyviä tekijöitä. Et valmentajan pitää osata analysoida, valmentajan pitää osata selittää, mutta se on virhe pistää se urheilija selittämään. Ja erityisen vaarallista, jos sitä miettii silloin, kun on tekemässä sitä juttua. Et se pitäisi vaan antaa tehdä viitaten tuohon tietoinen mieli, tiedostamaton mieli. Koska tämä koris on niin kiehtovan nopea peli, niin harjoitusten pitäisi vastata sitä. Että sen pitäisi näyttää, kuulostaa, haista, maistua, tuntua samalta kuin oikea tilanne. Ja okei, joskus voi olla ihan hyvä käydä niitä settejä läpi hitaasti ja kävellä vaikka ne kuviot. Mutta sitten kun puhutaan näistä havainnointitaidoista, niin ne kehittyy vaan silloin, kun se tempo on riittävän hyvä, jos se on vastaava kuin mitä se on siellä pelissä. Et näitä hitaasti kuvioiden läpikäymisellä, niin näiden havaintotaitojen kehittymisen kannalta ei ole merkitystä. Mutta se on sitten ehkä toisen seminaarin paikka nämä taktiset ja tämmöiset kognitiiviset jutskat. Kun on verrattu urheilijoita ei-urheilijoihin, niin siinä on yllättävän pieni ero esimerkiksi reaktioajassa. Et ihan huiput ja ihan sohvaperunat, niin se on vaan alle 15%, mitä reaktioajassa on eroja, vaan se ero tulee ennakoinnista. Nämä hyvät pelaajat, ne on aina oikeaan aikaan oikeassa paikassa. No varmaan se Sasu Salin on hyvä esimerkki siitä, että kun se löytää aina sen, pystyy saamaan sen hyökkääjävirheen, koska se pystyy ennakoimaan, niin se on just ajoissa siinä oikeassa kohdassa. Ja tämä ennakointikin on asia, joka kehittyy harjoittelun myötä. Kukaan ei synny hyväksi ennakoijaksi, vaan se on seurausta siitä, mitä on tehnyt. Ja tässä ennakoinnissa on 3 kivijalkaa, 3 asiaa, mille ennakointi
rakentuu. Ensimmäinen on tämmöinen inhibitorinen kontrolli, joka suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että oot tekemässä jotain juttua ja sitten tulee joku ärsyke, niin sä et teekään sitä juttua. Sä keskeytät sen jo alkaneen jutun ja vaihdat sen johonkin toiseen. Ääriesimerkki tästä on Tiger Woods, golfin pelaaja, joka pystyy keskeyttämään swingin missä tahansa vaiheessa suoritusta. Pystyy sen lopettamaan ja aloittaa uudestaan. Kun tavallinen golfari, kun se on kerran se ohjelma käynnistynyt, niin sitten se mennään loppuun asti. Ja tätähän voi treenata sillä tavalla, että teillä on joku tehtävä, mitä ne lapset tekee. Ja sitten vihellätte pilliin tai mikä se merkki onkin, niin sitten ne joutuukin sen keskeyttämään. Vaikka joku, että syötellään ja sitten kun sä kuulet sen äänen, niin sitten sä et syötäkään. Eli sä opit siihen, että sä kontrolloit sitä suoritusta, sä vaimennat sen. Toi inhibitiohan on tukahduttamista, vaimentamista. Se on yksi tekijä. Toinen tekijä on työmuisti. Työmuisti on semmoinen väliaikainen varasto tiedolle. Ja työmuistin kapasiteetti ihmisellä on noin 7 havaintoyksikköä. Mutta sitten se juttu tulee siinä, että kuinka paljon me voidaan ladata tavaraa yhteen havaintoyksikköön. Shakin pelaajilla, kun on tehty tutkimuksia, niin tämmöinen huippupelaaja, se kerran vilkaisee niitä nappuloita pöydällä, niin se muistaa heti sen koko asetelman. Kun aloittelija joutuu niin kuin muistaa erikseen jokaisen nappulan, mikä siellä pöydällä on. Tämmöinen hyvä koripalloilija varmaan, kun se tuo palloa sinne etukentälle, se kerran vilkaisee, niin se heti hahmottaa sen yhtenä kokonaisuutena, kun taas huonompi joutuu miettimään erikseen useampia kohteita. Ja työmuisti kehittyy, kun sitä rassataan. Esimerkiksi annetaan lapsille joku tehtävä, missä sen pitää vaikka tietyssä järjestyksessä kuljettaa pallo, käydä vaikka tietyissä paikoissa, niin silloin se joutuu pitämään mielessä sen järjestyksen ja silloin se työmuisti kehittyy. Tämä työmuistisen tutkimisen yksi suuria nimi oli Anders K. Eriksson, joka tutki yliopisto-opiskelijoiden työmuistia sille, että ääninauhalta tuli numeroita sekunnin välein ja sitten niiden opiskelijoiden piti muistaa niitä numeroita. Ja ne muisti yleensä semmoisen 7 + - 2 numeroa, kunnes tuli joku opiskelija, joka muisti 20 ja sitten muutaman viikon päästä se muisti jo toista 100 ja Eriksson kumppaneineen sitten rupesi miettimään, että mistä tässä on kyse, niin se opiskelija ei yrittänytkään muistaa niitä numeroita yksi kerrallaan, vaan se muodosti niistä urheilutuloksia, jolloin se sai niin kuin yhteen havaintoyksikköön enemmän tavaraa. Vaikka niin kuin tämä Hakulisen kuuluisa 3:33:3 hiihtoaika, niin sen voi muistaa yhtenä eikä tarvitse muistaa erikseen niitä jokaista numeroa. Niin tässä on myös semmoinen teille yksi työmaa, eli haastatte niiden lasten työmuistia. Totta kai se alkuunsa voi olla, että se ei ole kauhean iso se kapasiteetti, mutta pikkuhiljaa siitä se kehittyy. Sitten 3. kivijalka tässä ennakoinnissa on tämmöinen kognitiivinen joustavuus, joka tarkoittaa, että pystytään sitä, jos se inhibitorinen kontrolli liittyy yksittäisiin suorituksiin, niin tämä liittyy siihen isoon kuvaan. Et jos nyt on vaikka, että pyritään pelaamaan kellosta sekunteja pois ja pyritään varman päälle pelaamaan ja sitten kuuluukin joku äänimerkki, niin sitten ruvetaankin
vaihdetaan tempoa ja ruvetaankin pelaamaan riskillä. Että pystytään muuttamaan sitä mindsettiä kesken kaiken. Ja tälle kognitiiviselle joustavuudelle edellytyksenä toimii noin 2 aikaisempaa, eli se inhibitorinen kontrolli ja työmuisti. Ja tätäkin pystyy just silleen tosiaan harjoittelemaan, että vaihdetaan sitä mindsettiä kesken toiminnan. No sitten meillä on tämä päätöksenteko. Meillä on siis useita vaihtoehtoja ja me valitaan niistä paras, siihen kulloisenkin tilanteeseen paras sopivin päätös. Eli tämä vaikka tämä on tämmöinen kognitiivinen prosessi, niin tämäkin tapahtuu pitkälti tiedostamatta. Kun on tarpeeksi paljon altistunut tilanteelle, niin silloin se päätös tulee tiedostamatta. Tässä on erilaisia teorioita. Tämä ehkä tämmöinen perinteinen on tämä tiedon prosessointiteoria, jossa tietoisesti mietitään eri vaihtoehtoja ja katsotaan niistä, mikä on tarkoituksen mukaan siinä. Sitten on vähän vastaavanlainen sille, että me tunnistetaan niitä tilanteita, malleja. Harjoituksissa on kohdattu paljon erilaisia tilanteita ja sitten me tiedetään, että jaha, tässä nyt on tuommoinen tilanne ja valitaan sitten sieltä vastausvaihtoehdosta se sopiva. Itse mä tykkään tästä teoriasta, jossa se aikapaine vaikuttaa siihen, millä tavalla päätöksiä tehdään. Et silloin kun on kiire, niin silloin päätös tulee vaistonvaraisesti, se tulee tuolta selkäytimestä. Ja sitten jos ei ole ihan niin kiire, niin sitten pystytään niin kuin mielessä koeponnistamaan, että mitä tässä kannattaisi tehdä. Ja sitten jos on tosi paljon aikaa, niin sitten voi niin kuin tavallaan käydä läpi eri vaihtoehdot, että mitä tästä seuraa ja mitä tosta seuraa. Intuitiivinen päätöksenteko on varmaan se, mikä koriksessa korostuu. Eli ei välttämättä itse tiedosteta, miksi tehdään jotain päätöksiä, miten ne tehdään, vaan tehdään. Yleensä tämä liittyy siihen tilanteen nopeuteen, mutta ei välttämättä. Se voi olla, että siinä ei ole aikapainetta ja silti toimitaan vaiston varassa. Tässä oli mielenkiintoinen tutkimus käsipallosta Saksan eliittitasolta 6 joukkuetta, niin ne pelas semmoisen viikon, ennen kuin ne pelasi, niin pelaajille annettiin tehtäväksi, näytettiin kuvia käsipalloottelusta ja kysyttiin, että miten tämä tilanne kannattaisi ratkaista. Ja piti sanoa, mikä ratkaisu tulee ekana mieleen. Sitten piti listata kaikki mahdolliset ratkaisut, mitkä siihen tilanteeseen sopii. Ja sitten piti vielä pistää nämä kaikki ratkaisut paremmuusjärjestykseen. Tämän jälkeen nämä joukkueet pelasi kaikkia vastaan, viikonlopun sisäinen turnamentti. Ja pelit dokumentoitiin, niin kävi ilmi, että se ratkaisu, mikä niillä oli tullut ekana mieleen, oli se paras ratkaisu siihen tilanteeseen. Että ainakin käsiksessä näyttäisi, että kannattaisi luottaa siihen intuitioon. No sitten yksi tämmöinen päätöksentekoon liittyvä malli on tämä ekologinen malli, jonka mukaan ne päätökset syntyy siinä tilanteessa sen tehtävän, ympäristön ja sen pelaajan välisestä vuorovaikutuksesta. Miten näitä taitoja opitaan, niin on olemassa erilaisia taustateorioita. Ja näistähän käydään aika kiivasta vääntöä, että mikä on oikea ja mikä on väärä teoria. Ja tässä vähän eri lajeissakin painottuu ajattelut. Ja mun mielestä valmentajan tulisi tunnistaa kaikki nämä teoriat, tulisi tietää, mikä on mikäkin, ja sitten sen tilanteen mukaan hyödyntää sitä
sitä parasta mahdollista teoriaa. Mutta semmoinen kuitenkin varoituksen sana, että näitä ei kovin paljon kannattaisi sotkea keskenään. Että kannattaisi kyllä valita se polku, mitä kulkee ja pysyä siinä. Perinteinen tapa oppia taitoja, opettaa taitoja on tämmöinen informaation prosessointiteoria, jossa idea on se, että on mallisuoritus, valmentaja näyttää sen mallisuorituksen ja sen oppijan tehtävänä on toistaa sitä mallisuoritusta mahdollisimman monta kertaa just sillä tavalla, kun se on tavoitteena. Ja jos se suoritus ei vastaa sitä, mitä toivotaan, tulee virhe, niin sitten valmentaja korjaa sen virheen. Se on semmoinen perinteinen tapa taitojen oppimiseen. No sitten on tämä ekologinen dynamiikka, jossa pistetään hyvin paljon painoa sille, että se toiminta ja havainto kulkee käsi kädessä. Ja jos toi ensimmäinen teoria on hyvin paljon kiinni siinä tempussa, siinä suorituksessa, niin tämä ekologinen malli on laajempi tapa ajatella. Tässä aika paljon katsotaan myös sitä ympäristöä, missä oppiminen tapahtuu. Ja sitten on tämä kolmas tapa tai teoria, on tämmöinen ennakoiva prosessointi, joka lähtee siitä, että koko tämä meidän oleminen on hyvin pitkälle ennakointia ja aivojen tehtävänä on niin kuin luoda arvauksia siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja tämä on urheiluun siinä mielessä hyvä teoria, että tämä opettaa sietämään epävarmuutta. Eli jos tapahtumat ei menekään sillä tavalla, kuin on odottanut, niin sitten meidän täytyy korjata sitä sisäistä mallia. Mä tiedän, että Tristan kiertää mut mielellään mun vasemmalta puolelta, mutta sitten jos se perhana meneekin tuolta oikealta, niin sitten mun pitää muuttaa mun ajattelua. Tämä on uusi tulokas tähän taitoperheeseen. Tulee kovaa kyytiä tämä ennakoiva prosessointi. Tämä on näissä kognitiivisissa neurotieteissä nyt ehkä se kuumin teoria tällä hetkellä. Ja tästä näyttää maailmalla olevan vahvoja signaaleja, että tämä on tulos kovaa kyytiä urheilumaailmaan. Mutta olipa teoria mikä tahansa, niin nämä 3 asiaa on siellä aina läsnä. Ensimmäinen on tämä harjoittelun määrä. Taitoja opitaan vain ja ainoastaan tekemällä. Aina välillä tulee jotain muotijuttuja, että opit jostain tietokoneelta tai mielikuvia käyttämällä. Mielikuvaharjoittelu on ihan ok juttu, mutta ei se korvaa sitä tekemistä. Ja tässä on yksi iso sudenkuoppa. Ei pelkästään suomalaisessa, vaan yleensäkin länsimaisessa elämässä ja urheilussa, että liian vähän tulee sitä tekemistä. Ja tämä määrä on semmoinen, että tätä ei pääse kiertämään millään. Että sitä vaan tarvitaan runsaasti. Ja meillä on semmoisia ehkä vähän vääräkin käsitys oppimisesta. Me luullaan, että oppiminen on sitä oivallusta, että nyt tuli läpimurto, että nyt mä sen tajusin. Oppiminen ei ole sitä. Oppiminen on pitkäjänteinen, hidas prosessi. Hyvä analogia on tämä kuntosaliharjoittelu, että ei se niin mene, että kun yhden kerran käy salilla, niin Schwarzenegger kävelee ulos sieltä salilta. Että kyllä se vaatii sen pitkäjänteisen työn. Ja tämä oppiminen on ihan sama juttu. Että pitää tehdä paljon, pitää tehdä kauan, pitää saada sitä määrää sinne taakse. Ja nyt kun on tehty näitä tutkimuksia eri lajeissa ja liikunnan opetuksessa, niin kyllä ne aika synkkiä on ne tulokset, että sitä määrää ei vaan tule. Näitä esimerkkejä esimerkiksi Jypissä kellotettiin Lätkän C-junioreita tunnin jääharjoituksesta, niin ensimmäiset
6 minuuttia oli ihan loistavaa, kaikki teki yhteistä lämpää. Sitten loppu 54 minuuttia, niin keskimääräinen pelaajan liikkuma-aika oli 3 minuuttia 8 sekuntia. Säpässä tunnin harjoituksesta niin ne jäi alle minuuttiin, mitä pelaaja liikkui. Suurin osa oli sitä, että valmentaja puhuu ja pelaajat kuunteli. Silläkin voi olla oma paikkansa, mutta ei sillä mitään taitoja opita. Että kyllä se teidän niin kuin tärkein tehtävä on saada ne lapset liikkumaan. Ja okei, joskus tehdään jotakin semmoista, että pitää huilata. Ominaisuuspuolella harjoitellaan, mutta taitojen kannalta niin mitä enemmän sen parempi. Et niitä vaan teidän pitää vaan erilaisilla konsteilla saada niitä. Ja aina jos jossain on jono ja joutuu odottamaan vuoroaan, niin sitten hälytyskellot soimaan, että nyt ei mene hyvin. Et pitää vaan tehdä paljon. Vaihtelu on myös tärkeä elementti. Ja tämä oli semmoinen, mistä mä itse sytyin tosi paljon, niin tutkittiin huipputason. Tässäkin oli koehenkilönä ihan NBA:n parhaita pelaajia. Niillä oli vapaa heitto aiheena. Pelaajille pistettiin lihaksen sähköistä aktiivisuutta mittaavat sensorit tärkeimpiin lihaksiin. Ja ne heitti vapaarin ja tutkijat tutkivat, miten lihakset aktivoitu. Niin mitä parempi pelaaja oli kyseessä, niin sitä enemmän oli samalla pelaajilla eri heittoyritysten välillä vaihtelua lihasaktivaatioissa. Ja mikä teki tästä tutkimuksesta ihan älyttömän mielenkiintoisen oli se, että silloin kun ne huippupelaajat heitti ohi, niin ne ohiheitot oli keskenään samannäköisiä. Ja silloin kun ne heitti sisään, niin ne oli erilaisia. Ja tämähän on just niin kuin eri päin kuin ajattelisi. Sitten mehän ajatellaan, että vapaaheitto suljettu taito, kori 305 ja kun me tehdään se temppu aina samalla tavalla, niin siitä hyvä seuraa. Niin tämä tutkimus osoitti, että se ei mene niin. Se lopputulos ei vaihtele. Pallo menee keskelle keksintöä, mutta että miten me sinne päästään, niin nämä huippupelaajat tekevät sen joka kerta eri tavalla. Ja ihan sama sitten toinen tutkimus, jossa tutkittiin videoanalyysillä näitä nivelkulmia, liikennopeuksia, tämmöinen biomekaaninen analyysi, niin ihan samat tulokset, että pelaajat eivät onnistuneet silloin, kun heidän heittotekniikka oli lähellä heidän keskimääräistä heittotekniikkaa, eli silloin, kun ne teki samalla tavalla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että te korostaisitte niille teidän pelaajille, että heitäpä nyt just samalla tavalla kuin äsken, niin teidän pitäisi korostaa sitä, että se lopputulos on sama, että heitäpä nyt se pallo sinne sisään. Et vaikka ne nyt on aina, se tuntuu siltä, että se tilanne on sama, ympäristö on sama, niin siellä joku aina muuttuu. Se ihminen, se voi olla, että sen vireystila muuttuu, sen ajatusmaailma muuttuu, se voi olla vähän väsyneempi. Mulla oli Jyväskylässä kollegana olympialaisten hopeamitalisti jousiammunnassa ja Barcelonan joukkuekilpailusta Ismo Falk. Mä kysyin kerran Ismolta, että montako kertaa elämässä sä oot ampunut jousella? Yksi maailman parhaita jousiampuja. Montako kertaa se on ampunut elämänsä aikana? Aika monesti. No, heitä joku arvio. Joku toista 100 000. Joo, se oli aika vaatimaton arvio. Hän sanoi ampuneensa vähän yli 3 miljoonaa kertaa jousella. No sitten seuraava kysymys, arvaatte vastauksen. Mä kysyin, että montako samanlaista, niin ei ollut vielä 2 samanlaista. Eli tämmöinen huippusuorittaja, niin suorituksen ja suorituksen välillä se aistii sen eron. Jolloin ajatuksellisesti meidän pitäisi päästä siihen, että me ei pyritäkään mekaanisesti tekemään sitä samalla tavalla, vaan me pyritään siihen, että se lopputulos on sama. Ja tähän me päästään, kun on vaihtelu. Joo, ole hyvä. Eikö sitä vähän vaikeaa siis selittää lopputuloksella? Että sanoit, että heitä pallo koriin, jos ei sehän mitä mä voin opettaa on se, että mitä tapahtuu ennen kuin hän Joo, lähettää sen pallon siitä sormista. joo, Niin hän aina yrittää saada sen koriin. Niin kyllä. Mutta se pointti on siinä, että se ei
se fokus ei ole siinä kehon sisällä, siinä omassa toiminnassa, vaan se fokus on siellä, että minne se pallo menee. Se on se Ja hänen juttu. ikään kuin osaa johtaa sit sen liikkeen siihen. Joo. Tämä on semmoinen, että tämä vaatii pikkusen pureskelua. Kyllä mäkin, kun eka kerran näihin ilmiöihin törmäsin, niin vähän mietin, että hei, että onko tuossa nyt painovirhe, että meneekö toi nyt noin. Mutta kyllä tästä tutkimusnäyttö on vankka. Tämä on osoitettu, ei pelkästään koriksessa, vaan monessa. Että tämä vaihtelun elementti on arvokas elementti. No muutama sana sitten, mikä on tämmöinen taitoharjoitus, niin siinä pitää olla selkeä tavoite, että mitä treenataan ja ymmärretään mitä tehdään, mutta tässä tietysti se varoituksen sana, että liikaa ei etenkään lasten kanssa mennä sen tietoisuuden kautta, että ei sukelleta kovin syvälle sinne tietoisuuden maailmaan. Ja sitten valitaan semmoiset harjoitteet, jotka on tarkoituksenmukaisia ja koitetaan varmistaa se runsas tekeminen. Nythän meillä voi olla semmoisia hyvä esimerkki harjoituksesta, jossa ei ollut tietoisuutta, niin Finnin Jarkko, yleisurheiluvalmentaja, kerran sai tehtäväkseen HJK-futisjunnuille pistää vähän vauhtia juoksemiseen, niin Jarkko katsoi niiden juoksemista ja totesi, että nilkka on passiivinen, eli silloin kun halutaan mennä kovaa, niin kun jalka on irti maasta, niin nilkan pitäisi olla koukussa, että saadaan pohkeet mukaan siihen toimintaan, niin niillä lerpatti nilkat, niin Jarkko vei nämä juniorit juoksemaan ylämäkeen. Koska jos ylämäkeen juostessa nilkka ei ole aktiivinen, niin sä oot nenällä siinä. Eli se ylämäki toimi opettajana. Ei tarvittu drillejä eikä sitä tietoista miettimistä. Niin jos te tämmöisiä keksitte harjoitteita, jotka on tarkoituksenmukaisia, niin silloin ollaan hyvällä tiellä. Sopivassa määrin onnistuneita toistoja. Ja on kysytty, että kuinka paljon on paljon, niin tässä on nyt se ongelma, että näitähän ei ole tutkittu oikeassa elämässä, vaan tutkimukset on yleensä laboratoriossa, että mehän ei saada näitä hyviä urheilijoita johonkin pitkään interventioon, että toiset treenaisi vähemmän ja toiset enemmän, niin näissä laboratoriotempuissa niin on osoittautunut, että yhtä temppua kun treenataan, niin optimi on 2 tuntia päivässä 2 tunnin slotissa, niin silloin se antaa niin kuin osviittaa suurin piirtein, missä mennään. Palautetta me tarvitaan. Jos me ei saada tietoa siitä suorituksen lopputuloksesta koskaan, niin mitään oppimista ei tapahdu. Jos mä opettelen sitä vapaaheittoa ja tuossa on joku sermi välissä ja mä en tiedä meneekö se pallo koriin vai ei, niin vaikka mä maailman tappiin sitä treenaisin, niin mä en opi. Mä tarvin sen tiedon siitä onnistumisesta. Ja se on teidän tehtävä valmentajana antaa se tieto, antaa se palaute. Ja palaute, siinä on se aikaikkuna. Ihan täydellisessä maailmassa se palaute tulee 5-10 sekuntia suorituksen jälkeen. Silloin se aistimus siitä liikkeestä on vielä olemassa. Sitä ei ole menetetty, mutta se ei ole ihan heti sen suorituksen jälkeen, jolloin se aistimus on vielä jäsentymässä. Silloin kun me opetellaan jotain tekniikkaa, taitoja, niin jos me tehdään tänään treeniä ja huomenna katsotaan videolta, niin se on ajan haaskausta. Sitten jos me opetellaan jotain taktisia juttuja, niin se on eri maailma, siinä se voi toimia. Mutta liikuntataitojen osalta niin sen palautteen pitää olla siinä ihan kohtalaisen pian sen suorituksen päättymisen jälkeen. Hyvä valmentaja luo semmoisia tehtäviä, että ne on jokaiselle oppijalle sopivan haasteellisia. Jos tehtävä on liian helppo, siihen pitkästyy. Jos tehtävä on liian vaikea, se turhauttaa. Jos tehtävä on sopivan vaikea, niin silloin siihen koukuttuu.
Ja tämä on hyvä periaate, tämä 2-3. Että jos 3 suoritusta 3 onnistuu, niin se on liian helppo. Jos 0 tai 1 onnistuu, niin se on liian vaikea. Jos 2 onnistuu 3, niin silloin ollaan siellä hyvällä alueella. Eli teidän tehtävä valmentajana on helpottaa tai vaikeuttaa sitä suoritusta sen mukaan, miten se onnistuu, jolloin me koukutetaan ne lapset siihen harjoitteluun. No joo, näistä puhuttiinkin näistä havainnoinnista, eli paljon semmoista sen tyyppistä toimintaa, mikä vastaa sitä lajia. Se ei tarvitse olla sitä lajia, kunhan se toiminta on sellaista, että se kehittää. Tuli muuten tuosta mieleen, että teillä kaikilla silmät on nopeampia vasemmalta oikealle kuin oikealta vasemmalle, johtuen siitä, että te elätte tässä suomalaisessa yhteiskunnassa, luette tekstiä näin ja olette tuolla liikenteessä, niin se on vaikuttanut teidän havainnointikykyihin. No motivaatio, itsestään selvä. Taidot opitaan parhaiten silloin, kun se ilmapiiri on positiivinen. On osoittautunut, että positiivisessa ilmapiirissä opitut asiat unohtuu hitaammin kuin negatiivisessa ilmapiirissä opitut asiat. Että kyllä se huutaminen rupeaa olemaan vanhaa aikaa, että sitä ei kyllä niin kuin tutkimukset tue. Ja sitten tietysti treenissä pitää olla rakenne ja sitten se pitää arvioida. Ja ollakseni uskottava, niin mä keräsin tähän lähteet, mistä tämä esitys on kasattu. Meillä on vielä 2 minuuttia aikaa kysymyksille ja sitten Martti pääsee tätä vauhtiin. Heräskö nyt jotain mielen päälle? Ole hyvä. Siitä, että ne kaikki onnistuneet suositukset oli erilaisia, niin tavallaan pitääkö silti vaatia kuitenkin, että se heitto lähtee yhdellä kädellä ja ylöspäin ja teitä voi antaa heittää sitten alakautta tai takasta? Joo. On tiettyjä asioita, jotka asettaa raamit sille toiminnalle. Ja ne turvallisuus ja terveellisyys on tietysti ykkösjuttu, että ei teetetä mitään semmoista, missä riskataan terveellisyyttä. Ja sitten biomekaniikka on toinen. Et meillähän on täällä luonnonlait, mitkä vaikuttaa siihen suoritukseen. Ja jos halutaan koripallon heittotekniikkaa, niin ihanne olisi se, että jollakin tavalla loisi sen tehtävän sellaiseksi, että se tavallaan itsessään vähän niin kuin se Fini-Jarkko Ylämäki niin opettaisi sinne. Ei niin, että sä tietoisesti rupeat asettaa niitä. Mä itse kävin korisvalmentajakurssit joskus, niin siellä opetettiin, että pistä pallo silleen, että venttiili näkyy keskisormen ja etusormen välistä ja laita peukalot 90 asteen kulmaan ja kyynärvarsi pystysuoraan ja ranne tänne ja heittävän puolen käsi eteen. Niin ihan hirveästi asioita muistettavana. Sitten mä luin yhden kirjan, tai siis yhdestä kirjasta viittauksen kaverista, joka heitti silloisen maailman ennätyksen onnistuneissa perättäisissä vapaaheitoissa. Se oli vähän yli 3000 siihen aikaan. Nykyään se on jo puolet enemmän, mutta siinä kaveri, niin ja se ennätyskö jouduttiin lopettamaan, kun salivuoro loppui. Mutta siinä se kaveri ei miettinyt yhtään sitä, että onko se venttiili tuolla ja onko 90 astetta peukaloissa, vaan hän kuvitteli, että hän ottaa piparkakut ylähyllyltä, koska se liikerata on ihan sama, sä pöllit niitä pipareita tuolta, kun sä heität sitä vaparia. Ja silloin, jos te teidän lapsille kehotatte ne ottaa niitä pipareita eikä näitä biomekaanisia parametreja, niin silloin me ollaan oikealla tiellä. Tämä vaatii vähän mielikuvitusta ja näiden mielikuvien pitää olla oikeita. Mä muistan liikunnalla, meidän telinevoimisteluopettaja opetti meille kippiä ja monella oli se ongelma, että ranteet jäi näin. Ja hän hyvää tarkoittaen antoi mielikuvan, että kaasuta mopolla, mutta kun ei ollut koskaan ajanut mopolla, niin ei tajunnut, että mopollahan kaasutetaan näin päin. Eli just niin kuin
väärään suuntaan, kun olisi pitänyt löysätä sitä kaasua. Mutta että jos te tämmöisiä keksitte, niin nämä on vahvoja tämmöiset analogiat. Ne ei murru sitten, kun on painetta ja se oppiminen on pysyvämpää. Muita? Mähän pääsen paljon helpommalla, kun pari viikkoa sitten oli kansainvälisen ampumaurheiluliiton koulutus. Se oli nettikoulutus. Ja sitten ne kiinalaiset rupesivat kysymään multa jotain. Mä en tajunnut yhtään mitään, mitä ne kysyy. Sitten 5. kerran jälkeen niin mä tajusin, mitä se kysyy. Mutta en mä mitään vastausta tiedä. Se kysyy, että jos on nuori ampuja, kenellä on ADHD, niin kuinka paljon silloin myeliiniä aivojen viejähaarakkeiden, hermosolujen viejähaarakkeiden ympärillä. No ei mulla ollut aavistustakaan niistä asioista. Joo. Tämmöinen random asia tuli nyt mieleen, että jos paljon silmistä keskusteltiin ja heittämisestä ja näin, niin mä en tiedä, onko kysymystä varsinaisesti, mutta ehkä tämmöinen havainto, kommentti, että ymmärsin itse jonkun lukemani perusteella myöhäisellä iällä, kun oli liian myöhäistä, että mulla vaikka tähtäävä silmä on niin kuin eri puolella kuin mun heittokäsi. Joo. Sen takia sitten heittäminen ehkä vaikeampaa, Joo. tai ainakin erilaista. Joo. Näin, niin Joo. onko tämä niinku asia, tai kuulostaako tämä tutulta tai semmoiselta? Kuulostaa erittäin tutulta. Pureutunut tai voisiko? Olet ihan ytimessä. Ja tämä on yksi sellainen asia, miksi mä suosittelen myös teitä menevän asiantuntevan näköihmisen juttusille. Meillähän on jommassa kummassa silmässä dominanssi, joka tarkoittaa sitä, että se dominoiva silmä käsittelee tiedon noin 10 millisekuntia nopeammin kuin toinen silmä ja lähettää vähän tarkempaa tietoa aivoille. Meillä on 3 dominanssia. Meillä on suuntajohtavuutta, jota me tarvitaan silloin, kun me tähdätään, kun me heitetään esimerkiksi. Sitten meillä on havaintojohtavuutta, joka on sitä, että kun näkökentässä on joku mielenkiintoinen jutska, niin kumpi silmä pongaa se ekana. Ja sitten on tämmöinen okulomotorinen johtavuus, eli kun kohde tulee lähelle, niin kumpi silmä pysyy kauemmin siinä kohteessa. Ja tämä havaintomotorinen johtavuus on ihan sairaan mielenkiintoinen. Mä itse tein sen testin. Se testi meni silleen, että mä tuijotin valkoista seinää. Sitten optikko laittoi mulle kehykset, missä ei ollut linssejä tuohon naama eteen. Ja laittoi mun vasemman silmän eteen punertavan linssin. Niin koko hemmetin seinä oli punainen, vaikka mulla oli molemmat silmät auki. Sitten se linssi vaihdettiin mun oikean silmän eteen, niin padam, sama seinä oli valkoinen. Et se oli jotenkin semmoinen, että tuli mieleen, että hei, mitä täällä tapahtuu. Ja se vaan osoitti sen, että mulla on vahva dominanssi vasemmassa silmässä. Ja toi on ammunnassa erityisen haasteellinen toi ristidominanssi, mihin sanotaan, että olisi helpompi vaihtaa sitä puolta, kummalta saa ammut, kuin sitä silmän dominanssia. Onko niin koripalloilla sitten mitään ohjattavaa? Eikö se olisi, että no sori, että me ei mieluummin sinne korille, että susta ei tule heittäjä. Mä oon hyvin optimistinen sen suhteen, että kannattaisi opetella heittää myös toisella kädellä. Sehän ei ole, se kuulostaa vaikealta, mutta se loppupeleistä ei ole kauhean vaikeaa. Mutta valmentajana teidän ensimmäinen steppi on se, että te tiedätte. Mä tiedän, että sulla on nyt toisilmä dominoiva ja siitä voi johtua tämmöisiä asioita. Nyt menee jo yliajalle. Martti hermostuu. Kiitos Sami. Kiitos. Kiitos Sami. Kiitos.